Pelataan vähän Geometry Dashia. Tästä tulee ehkä vähän niin enemmänkin pelattua tätä, koska tää on ihan kiva. Mä oon pelannut näitä kenttiä valmiiksi. Mennään ekana käymään viikassa, koska se on mun lemppa. Tää on tosiaan ihan easy. No, tää on ihan osittain helppo. Tää pätkii vähän, kun mä teen nyt videosamalla. Mä en oo sentään ennen tehnyt Geometry Dash-videoa. Niin. Ja jos ihmettelen miten mä oon niin hyvää, niin mä oon harjoitellut tätä. Että... Niin, aloitetaan vaikka ihan... Itse asiassa ei aloiteta viikasta, joka on ehkä vähän turha helppo. Mennään tryoutista. Oho. Tääkin on jostain kohti vähän vaikea mulle. Mä en oo vielä mikä maailman paras sentään. On silti ihan semi-hyvä. Että niitä en huonoksikaan sano. Te voitte sanoa, mutta mä en tykkää lukea niitä ainakaan niitä vihakommentteja. Yleensä mä vastaan tähän kommentteihin, mutta en siihen olisi ole kysymys ollut, jos te vaan sanotte sen niinkö. Oho, 50. En näe. Aika outo, niin pääsi just tasalukuun. Taisi aika lyhyt video, 6-7 minuuttia suunnilleen. Siinä mä en yleensä jaksa kauhean kauan, kun pelaat putkeen vielä tässä. Tällisi ottaa mua jonkun verran päähän. Tai sit sen enempää. Tää on ihan semi-helppo peli. Mutta en osaa silti mennä näitä kaikki läpi. Ja katsotaan tänään tässä videossa vielä noita muiden ihmisten tekemiäkin kenttiä. Mutta vedetään ekaksi tää vielä, niin katsotaan minä sit käymään niissä muiden ihmisten tekemässä kentässä. No. Sit tosta tänne. Se hard. Otan vaikka hard. Löytyisikö mitään? Ei entä? Ei asy. No ei. Entä? No. Tullaan kohta tänne. Se on tuolla huoneessa, mutta jatketaan me tässä vaan. Voisisiko nyt... No niin tää löytyy jotain. Mennään vaikka sit aluksi tänne. Tai mitä se ollaan ihan eas, kun tässä on se nimi. Ei aina näihinkään voi luottaa. Tää näyttää sarjalta. Sarjakuva. Ihan kiva katsoa sarjakuvaa. On muuten niinkö tässä painaa se isku. Siinä on mun vastuus. Jos tänne tulee lisää, niin mä jatkan kohta. Nyt täällä taas vedetään tää, niin Shadowpoolilla. Mutta me palataan kohta. No niin, täällä taas. Mä ehkä hävisin tän. 89, mutta ei se haittaa, tuossa meni tyyppi vierestä. Hyppää. No niin. Vedetään uudestaan. Näet ihan peliltä.
Se on tää shokki. Satutteko tuo kokonaan tuohon? Jes. Siinä siellä on pois. Golbat. Shadowpallilla se pois. Mulla oli 2 Pokemonia. Shulf, toivottavasti se on tarpeeksi vahva lyömään ton. Oi, aika näppärä vahva toi. Shulf kuoli. Mutta oi. Shulf taas. Hydropumppu on tällä. Ois pitänyt ottaa se hydropumppu. Oi minua. Oi urpo minä. Kudiakaa. Nyt tuli. Oi. Roa. Time. Thanks for playing. Mikä voitti? No. Aika outo, mutta... No niin. Ei voi lisätä kaikkea näitä, mutta... Nyt katsotaan tämä. Harden. Ai, tää on aika paha. No voi nyt. Ei voi olla. Tää on mahdoton. Miten tuo alemmas saa hyppää? Tässä kuuluisi olla niinku 2 pelaajaa. Selvä, tässä kuuluisi olla 2 pelaajaa. Ai. Tää on oikeesti vaikea. Ja 2 täällä hypitään olisi tällä. No voi nyt. Ei. Ei. Tätä mä en kyllä vedä, toi on mahdoton harder. Käydään täällä. Tässä me nyt on käynyt. Katsotaan. No niin, pelataan jo. Vahataan tällainen itse menevä. Kai tää ihan hyvä on. Toivottavasti ainakin tai perukkisesti vetää tai se aika mahdoton. Tämä näyttää mitä aika kivalta. Te saatte pienen elokuvan, katsojat. Oikeesti, aika hyvä näköinen. Jos painaa, kuolee. Selvä. Sitä nyt tätä mennä. Mä painoin sitä kuoli. Hei. Mä menen alakertaan. Voitetaanko meitä? Oi, me voitetaan te. Oi. Nyt saa, koska se voitto tulee. Oi. Mä painan joskus täällä, mutta... Annetaan tän nyt vaan mennä. Aika vaikean näköinen kenttä. Sori, mä oon vähän hiljaa, kun mä katon vaan mitä tässä kentässä tapahtuu. Kuinka pitkä tää oikeesti on? Aika hyvä. Hyvä tekijä. Se on oikeesti hommalta. Mennään tänne. Tänään tää on oikeesti pahalta. Insen. Tän pitäisi olla paha.
Jopa nähdään. Ei tää oo totta. Joo, muuten niin pitää pohjassa. Tää on oikeesti vaikee. Okei, mä en jaksa tällä hetkellä, mutta hyvin me tullaan. Tää vielä ne vielä. Tervetuloa musiikan tykätä tilata, kun mä meiksellä Lex Fire.